Se on moro, tervetuloa taas tallille. Täällä on vähän vilakka. Mä tossa ihmettelin, että mikä täällä on, kun pakkasta ei kuitenkaan joku 15 astetta ja hallis on niinku alle 10 astetta. Toi mun ilmalämpöpumppu yleensä kyllä hyvin niinku kovillakin pakkasilla riittänyt, mutta ilman koska mä olin laittanut sen väärille asetuksille, niin nyt se puhisee tuolla oikein kunnolla, niin pahoittelen, jos vähän kohinaa kuuluu taustalla. Nyt on itse asiassa, kun mä kuvailen tätä videoa, tähän tulee nyt lauantai aamulla aikaisin ulos, niin nyt on itse asiassa tiistai-ilta, kun mä kuvailen tätä videoa. Ja huomenna on lakkopäivä ja sitten myöskin ylihuomenna noiden koulukuljetusten osalta. Ja mulla kävi siltä vaan, että toi vanhempi poika sitten sanoi, että iskä, että saisiko hän autoa sitten noin keskiviikko torstai, ettei oikein pääse kouluun muuten. Sanoisinko, että semmoisena herkkänä hetkenä sinne sitten lupasin sen enempää miettimättä, mutta onneksi nyt sitten on tallissa näitä vehkeitä, ja sitten oli vielä katsastuksetkin voimassa, eli nyt otin vaan liikennekäytöstä poiston pois päältä pösöstä taas, ja ei muuta kuin huomenna aamulla tien päälle. No, me Järvenalla oltiin täällä ajamassa, että tiedän, että se suurin piirtein toimii. Äsken lisäsin vähän jäähdytysnestettä laitoin. Se on tässä sellainen ominaisuus, että se vähän hengittelee sitä höyryjä pihalle. Sitten mulla on akkulatauksia, öljytkin mä katoin. Niin se auto pitäisi olla kohta siltä vaan iskussa. Nyt tosiaan niin lauantaina, kun tää tulee ulos, mä toivottavasti alan olla. En nyt ehkä ihan, jos katsot tätä heti 7 lauantai-aamulla, en ole vielä jääradalla, mutta pidetään nyt sormet ristis, että lauantaina on ihan ok, lunta on ehkä tuossa. Et jos lauantaina on huono oikein keli, niin sitten ehkä sunnuntaina. Mutta pitäisi olla pakkas keli ja kattoin, ei mitään älytöntä, niin pääsis pari jääratavideoa tekemään. Mua nimittäin polttelee se, että pääsis päivävalolla Volvolla vetämään, kattoo, että saisiko siitä ajasta pikkusen vielä niistettyä pois. Ja sitten mulla on saappi, ei nyt näy, kohta näkyy, niin mulla on sellainen tavoite, että mä pääsisin tuolla saapilla piikkipyörillä, niin koittaa kas muutaman kierroksen, mutta se täytyy valmistella, katsoa, että siellä on kaikki ok ennen kuin lähtee tonne ajelemaan, ja muutama kierros pitää tuossa pihallakin sitten ajaa nätisti lämpimäksi, koneen näkee, että kaikki pultit ja mutterit on tiukassa. Mutta ei mitään, tehdään pienet tarkistukset, ja sitten on semmoinen homma tässä, mitä pitää tehdä, niin mun pitää toi saappi ajaa ulos. Ja tuossa on toi nosturi, niin sitten täytyy ajaa toi peukeutti siitä sitten kans nätisti. Siinä on toi nostimen letkut tossa, mutta mäpäs näytän vielä vähän tarkemmin. Pistin nyt varmuudeksi vielä toi apukäynnistimenkin lataukseen. Se näyttää, että siellä on ok, mutta aamulla kun lähtee töihin, niin mulla on vielä 8 heti parturi, niin mun täytyy hyvin sajoin lähteä jo 7 jälkeen, että mä kerkeen, niin varmuuden vuoksi toikin täällä. Ja sitten mulla on ollut tosiaan niin toi akkulatauksessa, se ottaa nyt 2 ampeeria, se on aika hyvin siellä se akku ladattuna. Hei, menisin unohtaa toi, täytyy laittaa toi korkki tohon. Ja jonkun verran näköjään tuolta vuotaa toi korkki, niin tää on vähän punaisena tää säiliön päällystä. Ja tohon on näköjään aika paljon tullut tohon klemmarin ympärille. Et tää on aika tämmönen epäsiisti, että tää pitäisi jollakin tavalla kunnolla siivota ja sitten vähän entistää tämä konehuone, mutta nämä on semmoisia tulevaisuuden projekteja, mutta muuten tämä pitäisi olla, GTI pitäisi olla täällä niinku hyvässä iskussa. Mä pystyn kurkkaan vielä takaa luukku, että onko täällä mitään tavarata. Ei, täällä ei ole muuta kuin ensiapulaukku, niin tämä on sitä myöten selvä. Ja tosiaan niin talvirenkaat vaihdettiin jo silloin jäärataa varten, että siinä on talvirenkaat hyvässä mallissa. Mutta sitten tosiaan niin saappi on täällä eessä, eli se on siellä nosturin päällä, niin mä nyt varmaan ensin hurautan saapin tuosta pihalle, ja sitten täytyy katsoa, että miten menee toi letku ja vaijeri sillä, että mä aja sitä pösöllä ruttuun. Mulla on tuolla tuollainen puukoroke, niin mä laitan se tosta jotenkin sillä lailla nätisti toi letkun, että mä ajas sen päältä, mutta ei mitään, mä hurautan, katsotaan lähteekö saappi käymään, ja mä hurautan sen tuosta pihalle ensin.
niin mä rakensin siihen vielä tommosen rampin, että letkut jää sinne väliin ja saan tosta toin ylitte toi pösön. On pikkusen kyllä öljyä tiputtanut toi saappi, se on toki siinä tovin ollut, mutta kyllä toi vähän liikaa, ei noin paljon sais tiputtaa, mutta ei mitään, mä koitan saada pösö nyt osumaan tähän raiteelle, että sais sen tästä nyt ulos ja sit sais saapin ajettua tonne tilalle, niin saa sitten pösön otettua tähän, niin mun on aamulla sit kätsy tästä lähtee, mutta ei mitään, katsotaan miten tämä lähtee täältä käymään. Nyt saatiin saappi takaisin talliin. Tämä on vähän tämmöistä aina tetristä, että tilaa ei ole koskaan liikaa. Ja sitten kun haluaa talvella, niin halunaan vehkeä tänne lämpösään, niin sitten täällä on vähän tämmöistä tiivistunnelmaista. Mutta kyllä tämä taas kesäksi helpottaa. Niin ja mahtuuhan täällä nyt. Mutta hei, käydään ajaa tuolla pieni lenkki tuolla pösöllä, niin saadaan se lämpösäksi. Täällä se käydä hörskyttää, niin parkit päällä. Tässä ei ole koskaan ollut mikään kauhean nätti toi tyhjäkäynti. Se aina vähän huopaa ja soutaa. Se on näissä GTIs kuulemma ollut sellainen helmasynti. Pistäis vähän valot päälle. Niin se on semmoinen ominaisuus. Joka ilmeisesti siellä on se, onko se ilmamäärämittari. Siellä on semmoinen pinta, joka hapettuu, niin se vähän sit aiheuttaa sitä epätasaisuutta ilmeisesti. Sitä pystyisi hiekkapaperilla putsaamaan, mutta en ole lähtenyt siihen vielä leikkiin, kun se vielä nyt toimii. Mutta pistääs tosta vähän lämpöstä. No siellä onkin aika lämpöstä. Pistää hiukan puhallusta lisää. Ja radiohan mulla ei tässä ole. Tämä auto on ollut joskus Ranskassa, alkuperäinen Suomi-auto, mutta viety Ranskaan. Siellä Ranskassa on joku tähän murtautunut, sillä reissulla ilmeisesti on radio hävinnyt, että sitä tässä ei oo. Mullahan on siinä varaosa-autossa on radio, mutta se ei ole alkuperäinen, se on vähän tuore, mutta ehkä se voitaisiin siitä vaihtaa tähän. Niin täällä kuitenkin kaiuttimet luulisi olevan, mutta ei mitään, ei lähdetään ajamaan pieni lenkki. Käydään tuolla mökkinaapuria moikkaamassa. Ei todennäköisesti ole paikan päällä, mutta pistäis pitkät päälle, niin avot. Tämmöset kuseen keltaiset valothan tässä on, niin uska, täällä on joku käynytkin jäljet on, niin naapuri on täällä käynyt, on toi kääntöpaikka on vielä auraamatta, oli niin pirusti lunta ja nyt ollut niin kylmä, niin en oo sitä vielä malttanut tehdä, mutta täytyy
Täytyy sekin viimeistellä. No nyt vähän huonosti käännyt, kun tässä ei ole ohjaustehostinta, niin tää on aika tällä yhdellä kädellä tässä huomaamatta, niin tässä on kuitenkin nämä talvirenkaatkin kohtuu leveät, niin kohtuu jäykähkö. Täytyy vähän peruuttaa. Näette niinku, että mitä näkyy kuljettajan silmiä. Tää on sillä lailla kiva auto, että nyt osui johonkin pikku lumitöppäreeseen. Niin tää on sillä lailla kiva auto, että tästä näkee aika hyvin joka puolella, ja noi pilarit kauhean paksut. Tää näyttää sun ihan hyvin toimiva, ja kun jäällä ollaan oltu ajamassa, niin en mä usko, että tässä pitäisi mitään ongelmaa, että pari päivää ihan hyvin voin töissä käydä, ja mulla on sillä lailla hyvä, että mä saan töissäkin vielä semmoiseen, ei sitä nyt ihan hirveän lämpimäksi talliksi voi sanoa, mutta on siellä niinku plussan puolella, niin kiva tällä sitten lähteä sieltä liikenteeseen, niin ei muuta kuin ajetaan auto talliin ja toivotetaan pöselle hyvät yöt, ja taidan kuitenkin ottaa vielä toin akunnavan irti, mulla on semmonen edullinen vakuutus näissä autoissa, on mulla toki muitakin vakuutuksia, mutta semmonen edullinen vakuutus, että ottaa aina toin akunkengän pois, niin ihan varmuuden vuoksi. Mutta ei mitään, tää tuntuu toimiva hyvin. Kaikki mittarivalotkin pelasi. Mähän tätä silloin jossain vaiheessa niin kävin aina päiväsaikaa katsastamassa, kun mulla ei toiminut noin mittarivalot, ja sit yksi kerta meni vähän hämärällä, niin se sanoikin se katsastusmies, että kuulee, että sulla ei ole tässä mittarisvaloja, niin muistaakseni tuliko siitä korjauskehotus vai tuliko peräti hylsy, nyt en muista. Mutta sittenhän mä otin toin auki ja vaihtelin tonne niitä valoja, niin nyt kelpaa pimeälläkin ajalla, kun kaikki mittarivalot toimii. Ei ole sun ihan keskelle, tuli pikkusen tohon laitaa, mutta ei se haittaa, se on siinä yhden yö, mulla on peilikin, mutta se oli nyt tossa, niin olisi pitänyt laittaa se tähän saapin taakse, toi peili olisi siitä nähnyt niin paremmin toi linja, mutta ei mitään, akunkenkään auki ja pysy on valmiina huomista ajoa varten. Ei sen verran ei näköjään, niin ajan olisi pitänyt ajaa toinen lenkki vielä, niin ylävesiletku ei ole lämmennyt, mutta kyllä siellä lämpömittarista kuitenkin värähti, että hiukan matka olisi pitänyt vielä ajaa, niin termostaatti olisi auennut, mutta toi on yleensä aika hyvin lämmennyt ja sillä lailla kiva, että mulla kestää tosiaan noin puoli tuntia toi työmatka, ja siinä on tuommoista ihan vauhrikastakin ajoa, niin hyvä keli. Pitää muuten ottaa noin muistaamaan, joskus aina lähtenyt vahingossa noin rekisterikilve peittolevyt liikenteeseen, niin pitää muistaa ne ottaa muuten pois, ettei tuu tuolla kaupungissa sanomista, että vielä joku poliisi pysäyttää, että antaa sakot tosta. En tiedä mitä mahtaa, todennäköisesti voisi tulla sakot tosta, että voi tulkita jo tahalliseksi rekisterikilven peittämiseksi. Eihän tämän tahallisempaa oikeastaan voi ollakaan, että kun se on ihan tarkoituksella peitetty, vaikka se on sitten unohtunut. Että en tiedä, menisikö läpi, että syyttää selittää, että hei, mulla on YouTube-kanava ja niin poispäin. Tuskin menis läpi. Nyt on H-hetki, niin täällä onkin tullut yön aikana lunta. Tähän kohtaan ei nyt hirveästi, mutta tuohon yhteen kohtaan oli ainakin 5 senttiä tuiskannut. Ja niin kuin näette, niin lunta tulee, niin katsotaan, kun lähdetään puskemaan tuolla pösöllä tuonne tuiskuun, että mitä siitä tulee. No niin, ei muuta kuin matkaa, veli Hopea. Mä en viitti tuossa isolla tiellä kuvata, kun on itsekseni, niin et ei vaaranneta liikennettä, mutta niin kuin näette tässä pihaolosuhteissa, niin ihan mukava tämmönen perinteinen suomalainen talvikeli. Pidetään peukkuja, että kaikki menee hyvin. No niin, turvallisesti ensimmäisenä päivänä, lakkopäivänä, pääsin pösöllä perille, ja on se aika mielenkiintoinen toi ajat tuolla pöppörössä, ja tää onko mikroauto, että perse viistää maata, niin kaikki lumikasat ja autojonot ja muut, et sä näe mitään sieltä, kun muut autot on niin isoja ja korkeita ja sitten lumikasat on niin korkeita, mutta yllättävän hyvin meni.
vaikka ei teitä ollut aurattu, niin päästiin. Aika liukasta on, että niissä kohtaa, missä on asfaltti kiillottunut. Et ei mulla ihan umpisurkeet nämä on nämä renkaat, mutta liukasta on, mutta hyvin tämä pysyy tuosta ekasta päivästä ainakin selviyty. Ja nyt on toinen lakkoaamu, niin tuossa itse asiassa vanhin poikani just lähti kouluun ja mä lähden tästä kanssa perässä, niin oli paluumatka meni kohtuu ok. Nyt mä itse asiassa eilen illalla aurasin tienkin tämän oman tien, niin tää on hyvässä kunnossa. Eilen kun töistä tuli, niin oli toi iso tie, oli vähän urilla ja tämähän ei ole niin kapea tää raideväli, niin se oli vähän semmoista hakemista, mutta katsotaan, toivottavasti tämäkin päivä sujuu nyt ilman mitään suurempia ongelmia. Joo, nyt pääsin toisena päivänä taas kotiin ihan turvallisesti. Nyt oli paljon kivampi ajaa. Oli torstai, niin tiet oli ehditty, kun oli aurata, niin ei ole ollenkaan niin levoton. Kyllähän näissä huomaa, että tämäkin on 88 vuosimalli, niin verrattuna tuohon XC-Volvoon, niin kyllähän nuo uudet autot rehellisyyden nimissä, niin on ne niin paljon mukavampia ja kivampia ajaa kuin nämä vanhat. Mutta toki näissä on oma henki, mutta kyllä nämä tämmöisiä kesäautoja on. Talvel kelit voi olla niin vaikea ja hankali, että ei se ihan suurta nautintoa näillä vanhoilla autoilla ole. Mutta hei, mäpä hurautan vielä sisään, niin otetaan sitten pientä yhteenvetoa. Jepulis, tosiaan, niin nyt tämän videon jälkeen, niin varmaan huomen illalla, niin rupean valmistelemaan saappia jääratakuntoon ja ajan ehkä toin Volvon lämpimäksi tuossa pihalla. Katsotaan, että siinäkin on kaikki ok. Niin voisi käydä sitten vähän shakedownia vetää viikonloppuna, kun Ruotsiralli viikonloppu, niin voisi sitten samalla niin siinä erikoiskokeiden välillä käydä vetää vähän huoltotauolla, niin vetää pohjat tonne. Katsotaan, että kuka on kingi. Nyt en tiedä, että onko sinne joku käynyt vetämässä kovemman ajan, mitä on ajanut Volvolla. En ole käynyt kattoo, mutta voipi olla, että siellä on joku käynyt teräyttää nopeamman ajan, mutta täällä kuulkaa, tallilla hommat jatkuu, toivottavasti kohta tulee myöskin ajovideo, niin ei muuta kuin muista pistää tällekin videolle peukkua ja kommenttia alakertaa. Ja jos et ole kanava laittanut tilauksen, niin muuta kuin pistä kanava tilauksen ja muista soittaa kelloa, niin tiedät milloin näitä Hansin tallin uusia videoita tulee. Me nähdään seuraavassa videossa. Tjommoro!